Hyvää päivää katsojat tästä, tai hyvää iltaa katsojat. Tässä tänään kuvataan video nimellä Minecraft. Ei ole tullut pitkä aika Minecraftin yli vuoteen. Me tehdään tässä metraa. Jos te haluaisitte, joskus teillä on ensi kuuhun asti, kesäkuun, olisiko 15 päivää asti aikaa, en muista mitä sanoin, mut jos tiedätte YouTuben, joo tiedätte, jos katsotte tätä videoa. Tämä video tämä maksimi aika on noin 25 minuuttia pitkä, mutta me otetaan nyt ne tavat ja lähdetään pelaamaan. En nukuta yleensä. Me käytetään näitä. Tämmönen vähän noita. Ehkä pistoneita. Ripitteitä. Sitä alusta. Nyt mennään tänä tulla. Voidaan me tehdä näillä olla. Meidän erikseen kahteen ove. On pelasta tulee. Tuosta otetaan se oikea vaunu ees. Toi. Nonne. Täyks me emme saa tuotta tuolta. Ei tää vaata. On tänne vaan. Miks se on? Ei. Me rakennetaan noin. Ja se nopeasti tämä alkupätkä. Me ajateltiin. Tämä ei ole mikään yhteistyövideo. Tai ei ole. Tämä on vaan ihan pehentiini. Mä ajattelin, sen tuohon tulisi joku lasi. Mut tuossa on niin typerä. Jopa tähän tekee sen yhden pahapysäkin. Toisaalta olisi pahapysäkin. Pahapysäkin on tavallaan tällainen. Tuo metha maiskaatti. Jatka matkaa jonnepäin. Ja se maiskaatti tulee tähän. Mä mietin se voisi. Jatka myös sitä.
tänne pakautetaan. Tietää pysäkään mä tarvitaan. Molempi. Se tarkoittaa, että me sitten pitää tämmöinen oikea seinä, mutta me lyhennettiin sillä. Aga miksi me tehdään tähän? Laitetaan myös se tuohon. Tajuka, että me saadaan hitaammin tätä. Tässä on ollut tämä välipaikka, niin mä tajusin. Tässä on kuu. Sen takia me tehdään tämä, kun me liitetään joskus täällä asti. Poeta just sitä kaistaamaan. Sen takia tässä on se päätös. Tässä. Tästä ei enää pääse. Tässä on kävelyt. Tässä on ovet. Tästä voi kävellä.
tässä voi hetki. Laitetaan jos kopahtaa tähän näin. Tuosta. Noin. Teetkö sä se istumapenki tai mitä? Yritä. Tästä jatkuu pitemmän matkan. No. Ajattelin myös. Ota vähän enemmän valottua. Siksi koska. Miksi to, jos mietit, niin miksi mä näytän tällä. On taas tämmönen aamuse. Sano tonne. Tässä pääse. Siksi, koska että. Blokki tämmöinen seinäke. Anta, ei tossa, vai tossa. Kun olet menossa kyytiin, panna tossa. Tässä on se päätepysäkki. Sen takia tää jatkuu näin välipysäkki. Joo, tässä tuli äsken yksi ihminen käymään tämän minun iskäni. Tuli käymään tässä. Sen takia mä sain. Mä kato, näin vähän pysäkkiin. En tajua. Voisin jatkaa. Tässähän se alkaa. Näin. Nyt mä, kun mä liitän. Niinpä voin laittaa tätä. Ei se loppu saa. Tuosta voi. Tämä kohta joka on poika. Saadaan ehdekseen noin kaksi antaa vahtia. Tota me ei anneta. Annetaan viimeistään tämä. Tuo ja se. Kun mä ajattelin tuohon liittää ton, kun painetaan. Haluatteko eka liikenne voittaa? Ei koiteta valata, onks tuo tuonne.
Me ei saisi kävellä tänne, mutta nyt me kävelemme. No tosi laittaa. Voidaan mä laita. Päälle. Ton. Mä oon mietin se toimista näin. No tässä se ei toimi. Mä oon joskus kuullut se toimi. Tää vähän nopeutta tuohon. Rakennetaan tää nopeutta. On menee. Edossa saa. Tosta. 5 tällaista, 3, 5, 1, 2. Toisella on tuolla. Onks toi? Oh. Mä pääsin. Tässä on se valo tehty, mutta me katsotaan, haittaako teitä yhteen kannalta. Niin, että sitä olin sanomassa. Minä ton kyyti, vaan niitä hädi. Cheer, fun, go! Tuossa me leikataan pian vähän tuosta. Kun me menekään tuohon itselle. Menee tämä kova. Tää koti istuu vähän, ei.
nähdä uudelleen. Mä pidän sieltä on ollut. Tälle, kun me lähdettiin. Sitten me laitetaan takapäin. Siinä se on, me ei tarvita mennä samaan. Pikajunalla. Tällä junalla. Jos sitä tarkoitin, että kun tässä on tämä, tarkoitin oma, niin tämä video ihan just päätty. Sitä, että YouTube tämä video tulee sinne joku tänään. Kun tässä on kaksi junaa, nää kävelee pois ja minä kävelee sinne.
Noin. Video on tässä näin. Muistakaa käydä tilaamassa kanavaa. Tulee mekin joka päivä uusi video. Heippa!